Alixar Viron vahvistus. Taitaa olla tällä hetkellä ainoa virolainen, joka on tähän sarjaan ilmoittautunut. Katsotaan, tuleeko sieltä vielä lisää porukkaa. No niin, nyt saadaan Alixari sieltä viivalle. Ja valmiina ollaan. Hyvin katsojia tullut striimiin. 76. Melkein ennätysmäärä meidän striimeissä. Driftmartinskin oli paljon. Nyt katsotaan, kun Alixar lähtee vetämään. Eka klippi menee pikkasen hutiin. Hyvin on kyllä veto päällä Alixarilla nytten. Ihan nättiä. Isossa kulmassa sieltä. Nyt tulee Alixari aika komeesti. Katsotaan, tuleeko täältä kärkiveto. Oikein hyvä veto oli kyllä. Kyllä, se oli oikein hyvä veto. Täältä tulee 85 pistettä. 85. Very good run by Alixar there. 85 points. 85.3 for the first run. Takes first place right now in the qualifications. Ja sitten lähtee Alixar. Toinen veto. Ei mennä saa tota ekaa klippiä vieläkään ihan kunnolla. Katsotaan meneekö loppurata taas hienosti. Kyllähän se näyttäisi aika hienosti menevän. Alixari tulee olemaan tällä kaudella kyllä ihan ihan varmasti näitä huippukuskeja. Yes, first clip again, little bit inside, but otherwise pretty good. I'm gonna give another 85 points. $85, and is it gonna be 86 points from the last judge? Eli 86. Tasan samat pisteet kuin ekasta vedestä, 85.3. Ja lähdetäänpä katsomaan. We shall see who takes the win here. Alixar lead. Kinnunen chase. 2S15s here on track at Alaskaro. Let's go. Big entry by Alixar. Not quite on the outside line, but pretty good. And it could have been wider there. Maybe trying to force a little bit more speed. And yeah, a couple of little mistakes on the lead there. And Kinnunen having a hard time keeping up. And here we go in the last corner over the finish line. Let's see the replay of that one. A little bit on the inside line. A little bit inside there too. And here too. So all the three first clips, Alixar was on the inside line, trying to run away from the Kinnunen. And he was successful in running away from Kinnunen there. And yeah, Kinnunen couldn't really catch up after that. So we shall see how it goes the other way. Sitten mennään. Here we go. Other way around. Kinnunen with the big entry. Oh, tire drop there. Gives advantage to Alixar. Misses the second clip. And then again, pretty similar line to Alixar, except with the big tire drop. And then Alixar going almost reverse there in the chase. And here we go.
into the final corner, and Kinnunen on the inside line. Alright. Both drivers messed up the first clip and second clip and third clip. But I think Alexar was a little bit better there because Kinnunen dropped the tire. But yeah, they were both a little bit bad there. So first clip bad, second clip 2 inside, then 2 inside on the third clip too. So I think Alexar takes a little bit advantage with that part. And then in the chase, I think Alexar was just way better in the chase, more proximity, could mimic the mistakes Kinnunen made in the leads. My vote goes to Alexar. Ja sitten mennään next pair, Laasonen, Alexar. Finland versus Estonia again. Laasonen in the lead, Alexar in the chase. Could a bit wider there, Laasonen, but keeps the speed and momentum there. And then we go in the second corner. Alexar is right there on the door. Good lead by line by Laasonen. Fourth corner, Laasonen going a little bit wide there, giving some room for Alexar to maneuver. And now Alexar trying to attack from the inside there. And here we go, over the finish line. Very good battle it seems here. Let's see the other way around, but yes, very good job by both the drivers. And I like these transitions here by Alexar, matching and mimicking the line of Laasonen. Very nice. Here a little bit on the inside and a little bit, maybe even a little bit straight in there. The first part was better, and then Alexar a little bit had to catch up there, so we shall see in how it goes the other way around. And here we go, Alexar lead, Laasonen chase. Oh, inside line by Alexar there, this is not looking good. Let's see, second corner. Laasonen is right there on the door. Little inside line by Alexar. Is there contact? I don't know. I'll have to check that. And here we go. Okay, interesting. There was there some contact in the second run? I have to check the replay. But it seemed like Laasonen had a really nice lead line, and Alexar first corner way inside, and then there was problems on the inside clips too, going way inside on the first and second. And then did you see, näetkö sä Fagerholmin mitään kontaktia tossa nelosmutkan jälkeen? Okei, joo, kun siinä jotain kummallista siinä niinku tapahtui. Meillä on ne uudet ne, mitkä ne nyt on, hertsit, siis nuo packet rateit näillä servereillä, noi kolarit on, niinku osumat on niin paljon pehmeämpiä kuin aikaisemmin, että niitä on välillä vähän vaikea erottaa. Mutta joo, mä sanoisin, että siinä ei välttämättä tulla kontaktia, ja sitten kuitenkin Alexar ajoi vähän sisälinjaa siitä. Laasonen oli oikealla linjalla ja mä annan ääneni Laasoselle nyt tässä vaiheessa. Liidi oli parempi. Ja Chase myös. No jäi, kun siinä tuli toi tilanne tossa nelosmutkassa. Nelosmutka. Tai siis, ei kun niinku kolmosmutka. Ei, anteeksi, kolmosmutka. Joo.
Joo, mut sit toisaalta siinä oli taas Aleksari oli väärällä linjallakin siinä, että joo, täältä tulee Laasoselle ääni. Laasonen takes my vote. There was a quite big mistakes there by Alexar in the lead. Jep, mä näytin, että se meinasi niinku pyörähtää, et en tiedä, että jos siinä tuli jotakin kontaktia, niin jos ei olisi tullut kontaktia, niin se olisi saattanut pyörähtää siinä. Yes, Laasonen takes the win. Thank you Alexar, good runs.